huomaamaan. Aikoinaan mä olin töissä semmoisessa lehdessä kuin Viikkosanomissa, kun mä aloitin oikeastaan näiden kuvien otto, niin suurimman osan on julkaistu Viikkosanomissa ja sitten pikkasen myöhemmin Helsingin Sanomissa osittain. Että ne kattaa sanotaan 50-luvusta 80-lukuun mun tuotantoa, mutta painopiste on kumminkin enemmäkseen kuin 50-60-luvulla. Ja silloin mä sain kuvasin niin sekä kotimaassa että ulkomailla, enemmän kyllä Suomessa ja matkustin ympäri, mitä ihmeellisiin paikkoihin. Muun muassa Jyväskylän Suurajoen, joka teillä on tuossa edessä. Ja mitä nyt tuli, kaikki tuli eteen. Ja että suurimman osan näistä kuvista on julkaistu lehdissä. Mutta se on ollut kans mun työ se, että onko se sitten näyttelymuodossa, lehdessä muuta, niin mä oon halunnut niinku esittää mun kuvat jossain, missä ihmiset niitä näkee. Enkä piilottaa niitä jossain laatikossa ja sitten joskus vetää esille, että tässä nyt on jotain. Että ja yleisesti jos ne kerran tein niin ainahan mä totta kai tein mun parhaimmiston myös lehdille. Että teille vähän niin kuin vanhemmin ne, sanotaan ne, joka eli silloin ja luki lehtiä 50-luvulla, ehkä muistaa osa näistä kuvista, on nähnyt ne julkaistuja. Mutta sitten hän on sen jälkeen ihan uusi sukupolvi, joka ei ole niitä nähnyt. Ja saattaa olla, että ne on ihan avaa teidän silmät ihan toisella tavalla. Okei, tämä nyt oli se tausta siihen tähän kaikkiin. Niistä 200 kuvasta, niin mä tein kaikki tämmöiset pienet kuvat suhteessa sitten mun poikani teki siitä malli koko silloin Ateneumin koko tämän pienosmallin. Ja siinä pienosmallissa mä istuin ja rupesi leikkimään järjestävään kuvat, mitä mä haluan ne. Se sama järjestys on pysynyt melko ehjänä ihan siitä ensimmäisestä. Ihan kun sen tässä nyt, mulla oli kaikki nämä seinät kotona mitattu ja kapapahville ja sitten siinä mä istuin ja järjestin tämän näyttelyn niin kuin niillä. Ja kun mä tulin tänne, niin hämmästys oli kyllä niin, että tässä kaikki oli niin valmiina, että se oli vaan sitten nämä ruuattava seinin ja ne mitat ja muut piti paikassa. Se on hyvä tapa tehdä, koska tämmöisessä näyttelyssä, jos rupeaa juoksemaan eri kuvien kanssa, ja pitääkö olla tässä, niin silloin menee. Ei siinä ei ole mitään itua. Okei, kun te nyt olette tässä näin, niin tämä on semmoinen, mitä mä haluaisin saada ottaa mukaan tähän Jyväskylään, koska tämä on niin kuin sanottu Jyväskylän ralli. Ja tässä on sitten pieniä kuvia samasta rallista, mutta tämä kuva oli mukana myös Ateneumissa on muutakin yksi, niin kuin esitti täällä. Ja monethan, jolle nyt tässä lukisit Jyväskylän ralli, niin monethan ei tiedä, mistä on kyse. Mutta kun mä tulin sinne pikataipaalle, kävelin siellä ja autot kulki ohitte, niin yhtäkkiä mä näin, että isäntä nousee ylös ja menee istumaan sinne tuoli kanssa siinä. Ja tässä ohitte pyyhii just tää pikataipaalla. Hänellä oli aika hyvä paikka siinä seurata. Vanhethän kysyi, että miten mä sain hänen kävelemään sinne ylös, niin mä en koskaan järjestä mitään. Jos tapahtuu, mä kuvaan. Jolle tapahtuu, niin sitten ei mitään. Mutta kumminkin hän oli ehkä edellisinä vuosina kanssa, silloin oli ihan lempipaikka siellä. Ainoa mitä mua askarrutti, että tämä oli niin mätänä, koska ei voi olla, mutta on sinne omaa saunapohjaan. Tässä on sitten muita kuvia samasta, voitte sitten jälkikäteen sanoa. Sitten kun te olette täällä, kukaan niin mä kerron näistä kahdesta tytöstä täällä, joka on tämmöinen symbolikuva koko ehkä
sanotaan, että on kesän iltaa. Ja vähän myöhemmin niin mä tulin takakannelle. Ei ollut ketään muuta, mutta takakannen toisessa päässä seisoi ne tytöt. Ja mä näin heti, että tää on jotain, kun mä pitäis saada. Mutta kun mä olin noin suurin piirtein 20 metriä heistä. Ja sitten mulla oli pieni kamera ja ihan vaan laaja katti päälle. Niin tiesin, että mä täytyy lähestyä heitä niin, että ne ei huomaa minua. Koska yleensä näin, jos lähtee heti kävelemään sinne päin, niin ne huomaa ja tilanne on. Ja piti keksiä jotain semmoista keinoa, että mä pääsin lähemmäksi. Niin mä kävelin niinku ristirasti siellä kannella näin ja katselin kaikki muuta kuin heitä. Mä katselin, että aivotko kentää siellä muuta. Ja piilotin mun kameraani, että ehkä ei näkyisi. Ja sitten kun mä suurin piirtein seisoin pari metrin päästä heistä, niin mä ajattelin, että nyt jos mä käyn itseäni nopeasti, niin mä voin saada sen kuvan. Ja niin mä tein, sain yhden kuvan. Tässä se on. Sitten tilanne oli ohi. Heti tämän jälkeen tilanne oli ohi sikäli, että näkyi. Ja oli vähän vaivautuneena. Mutta tässä vielä sai pysäytetty heitä niin, että ne ei tiesi minua. Tässä oli hyvä onni. Oli taas sen, että se oli vähän pimeä. Ja noin myöhään illalla, että täällä tuuli oli sopivasti, ei se terävää kuvalla, senkin mä mistä pidän vähän softi kuva. Ja sitten on toinen asia, mutta aina kysytään, mikä näiden tyttöjen suhde on. Mä sanon, että sitähän me ei pysty voi sanoa millään, koska ne kääntyjä meni oikealle, mä käännyjä meni vasemmalle puhumatta sanoa. Moi. Ja eikä edes käy kiinnittänyt, mä olin vaan ihan. Ja sitten näin voi sanoa käyden suhteen. Ja mä aina olen jättänyt sen niin, että te saatte itse päätellä, katsoa kuvaa, joka se on ehkä oma kuuntelta, oma semmoinen mielikuvitus. Mikä se on ne diskoja, on ne. No niin, en tiedä. Ainoa vaan se, siihen aikaan, kun tää, mä otin tää, niin kun sanottiin, niin mulla olisi kamera ja rulla filmiä. Eihän mä tiennyt onnistuminen tai mä sain olla koko matkan siinä jännityksessä, että saiko ne vangittuna tai ei. Tänä päivänä, kun tämmöinen kamera, niin nappaa sen, niin heti katsoo, että ai jaa, sain sen sittenkin. Mutta silloin piti olla kuuntelijas, kunnes sitten se rulla kehitettiin. Ja eka tiimeksi ja sitten vasta sai katsoa, niin kun lankuvat, mä sain. Tämä koskee aika paljon mun materiaalia tällä, että mä oon saanut olla aika utelias tai olla aika jännittyneenä. Olko onnistunut tai ei. Okei, sitten mennään tuonne.